lintu luo? Fröbelin palikat, rommikoira, Oskari, Ernest Vampyyri ja Mafalda. Ja viittavalla 9 vauhtiin pääsee myös Väiski Vemmelsääri. Avaimet on mulla. Tehtävä. Tehtävä. Maatilalta löytyy kukko ja kana. Mutta miten ne on tänne Simon taikatelttaan joutuneet? Sen te saatte selville, kun katsotte sunnuntai aamuna pikkuveturia 8:30. Nähdään. Nyt tutustumme Alfons Jokiseen, joka on tänään todella ovela ja antaa isoille serkuilleen mojovan opetuksen. Alfons Jokisen touhut jatkuvat ensi lauantaina. Väiski Vemmelsääri norkoilee tänään lentokentällä, mutta eipä aikaakaan, kun porkkanan pureskelu muuttuu vauhdikkaaksi seikkailuksi. Lauantain elokuvamme Musta ori kertoo pojasta ja hevosesta, jotka haaksirikkoutuvat autiolle saakka. Pelastuttuaan ihmisten ilmoille, ori herättää ympäristössä suurta huomiota. Vanha hevosten kouluttaja ryhtyy kouluttamaan hevosta ja poikaa. Ja tietenkin elokuva päättyy jännittävään laukkakilpailuun. Musta ori TV1 lauantaina kello 14.35. Se vääntää sillä, että se vaan kysyn tunnista, kun sitä kuulee. Niin... Toispaa jokkee! Niin oikke! Tuu Turku! Se on niinku kaikkea, että mää ja sää ja te ja kaikkia tämmösiä lyhyjä semmosia melko pöhkön kuulosia sanoja on paljon. Alaatko näin mua? Ookkala vai ekkala on. Nyt sukellamme kultaisten satujen.